Marko Virtanen, JYP on tuore CHL-mestari. Nyt on jo paluu ikään kuin arkeen ja SM-liigaan. Kuinka paljon tuota voittoa ehditte juhlistaa? No kyllä se hyvin nopeasti meni ohi siinä, että vähän lentomatka sulateltiin ja sitten seuraavana päivänä porukalla käytiin syömässä, mutta hyvin nopeasti klousattiin se, että ehkä se aika tulee sitten muistolle myöhemmin, että kyllä arki koitti nopeasti. Mitä kaikkia asioita tuossa pitkän rupeaman aikana täytyy ottaa huomioon? No kyllä siinä pitää ottaa se siinä pelityylit vaihtuu koko ajan, siinä tulee joukkueita vastaan, meillä on oma identiteetti ja vastus kovenee askel askelta, kun menet pitemmälle, niin vastus kovenee ja se on niinku semmoista pientä playoffia koko ajan sitten, kun mennään ja sitten kaiken kaikkiaan niin löydä keinot voittoa. Et se on ihan selvää, että sä et ole siellä välillä ihan omimmilla mukavuusalueilla ja silti sun pitää pystyä niin kun pärjäämään ne heikot hetket, kuopat sieltä silotella mahdollisimman tasaiseksi ja päästä taas niin kun omaan pelirytmiin ja käyttää niitä. Ja se on varmaan semmoinen oppi, mikä kaiken kaikkiaan tuosta niin kun CHL:stä saatiin. Ja tuosta opista olisin kysellyt vähän lisää erilaisia pelityylejä, erilaisia vastustajia matkan varrella tuli. Löytyykö sieltä jonkinlaisia asioita, mitä tarttui mukaan omaan työkalupakkiin, että ikään kuin että näinkin voi jääkiekkoa pelata ja kenties sellaisia asioita, joita voisi hyödyntää myös JYPissä tulevaisuudessa? No aina se laittaa miettimään, kun sä näet jotain uutta ja erilaista tai toisella on hyvä identiteetti, miten he tekee hyviä asioita. Otetaan vaikka tsekkijoukkue, että ne venyttää kenttää niin kuin hyvin mielellään pitkäksi ja sitä kautta saavat semmoisen oman henkilökohtaisen taidon, mikä on heillä ihan huippuluokkaa. Yksi vastaa yksi tilanteita pyrkivät rakentamaan mahdollisimman paljon. Se laitto miettii, se on heidän hyvää ja se oli kyllä todella hankala niin kuin heitä vastaan pelata, kun he olivat niin kuin parhaimmillaan siinä. No toinen tietenkin sitten Veksio, luistelu, pelaaminen, yleensäkin ruotsalaiset joukkueet. Peliajat pienenee hyökkäillä huomattavasti. Katsotaan vaikka tosiaan Kiskisen ja Pesosen peliaikoja Veksiöstä 15 minuuttia rapiat. No, Suomessa ehkä jos pelaisivat, niin se olisi lähempänä 20 minuuttia. No miksi näin? No sen takia tietenkin, että he pystyvät pitämään sitä kovaa tempoa neljällä kentällä koko ajan yllä. Mä väitän, että tohon suuntaan mennään kuitenkin koko ajan.